näet? Anna kerrankin se double Annista. Se oli sun eka kerta tänään. Yritä nyt ees. No ei kukaan halua tollasta kattoa. No mikä tonkin tarkoitus on? Väärä. Ota se. Just se. Ne, siihen pitäisi saa vielä joku koroke. No niin, nyt otetaan vielä yksi pätkä tähän videoon tätä. Yritän nyt esitellä se paikka siitä niin. Näin sitten. Vielä yksi yritys. Vielä yksi. Älä dog pissaa kuitenkaan. No niin, sieltä tuli dog piss.